No mutta oikein hyvää päivää katsojat. Mun nimi on Roni ja tervetuloa katsomaan uutta Ronin iltapäiväshowta. Tänään me otetaan selvää, että pystynkö mä erottamaan normaalin tuotteen BG-tuotteesta, vai voiko sitä kutsua normaaliksi. Aina tämän pelin nimi on totta kai BG-kö vai KO-eikö. Eikö se ole hieno paita, Airi on tehnyt tän? Siinä on karhu. Rar. Peitäänkö silmät? Ei tarvii. Näyttää yllättävän samoilta. Okei. Usko, että huomaa, että vaikka nekin sieltä. Oh my god, siis mulla on niin nälkä. Ja mulle tuodaan kaksi tämmöstä annosta. Okei. Ulkonäkö. Heti mun ensimmäinen veikkaus on, että tää ois VG, mut ei mulla oo kyllä yhtään perustelua. Oikeastaan näyttää aivan samalta nää kaksi. Onks tää saman tien alku joku twisti? Että nää on sama. Ja sit kun on vielä vähän kedaria laitettu päällä, niin koeta tästä nyt tunnistaa. Maistetaan ensin vasempaa. Vähän tulista. Onks tää nyt vege vai ei? No maistetaan toista. Onpa yllättävän vaikea. Nyt on kyllä joku brändi osunut naulan kantaa. Joo. Kyllä mä oon kouluja käynyt niin monta vuotta, että kyllä mä sen lihaversion tunnista. Toi on lihaversio. Mut sä et tunnistanut sitä ennen kuin sä maistoit sitä ekaa vai? Ei niinku mitään haju. Tässä menee tuomari itsekin sekaisin. Voi ei! Meillä on merkit siellä kyllä alla. Okei, hyvä. Kurkataan. Ja lopulta on... Tämä on vege. Olit oikeassa. Joo. Joo. Kun maistut tätä ensin, niin ei sitä oikein huomannut, mutta sitten kun laittoi ton suhun, niin oli silleen, että joo, tässä on jotain sitä eläinrasvaa tai jotain semmoista, mikä oli niin tuttu. Mutta oli kyllä vaikee. Mähän väitin ulkonäöstä, että tää on vege. Niin. Älkää viekö niitä? Ei! Lisää ruokaa. Lisää ruokaa tulossa! Annetaan jokaisen ruuan tai juoman jälkeen arvio, että kumpi on parempi versio. Ja näiden ekojen kohdalla tasapeli. Hei, tuttu ääni. Mun lemppari ravintolassa kuuluu aina toi. Oi että, kun näyttää niin hyvältä! Tiedättekö, mä en saanut aamulais aamupuuroa, kun Airi nukku pommiin. Ja nyt te tuotte tämmösiä nuggetteja. Joo. Tässä on nyt siis oikealla puolella vähän tummempia yksilöitä ja vasemmalla vaaleempia. Ulkomuodosta ei kyllä ole mitään hajua, että kumpi on kumpi. Jos nyt on pakko veikkaa, niin mä kyllä veikkaan, että toi on lihaversio, kanaversio ja tää on sit jotain. Toisaalta, eikö ne mäkkärissä näytä vähän tolta? Siitä on niin pitkä aika, kun mä oon käynyt, niin en osaa sanoa. Ei mitään hajua. Myös toinen dippi on. Okei. Toi dippi on vähän nestemäisempi, kurkatkaa vaikka. Toi on vähän kiinteempi. Ja se ei kyllä kerro meille yhtään mitään. No, maistetaas. Okei, koostumus on aika pehmeä. Maistuu normiversiolta, mutta en oo kyllä ihan varma. Siis jos ollaan rehellisiä, mä ajattelin, että tää on semmonen video, että mä niinku saman tien vaan keksin kaikki ja se oli siinä, mut tää on yllättävän vaikeet. Entä toistepäin? Ei mulla on mitään haju. Onks tää vege? Se on liha. Tää on liha. Se on liha. Se on kana. Say what you mean, say what you mean. Mistä tää on tehty? Kaikesta muusta paitsi lihasta. Joo. Siis tässä ei ollut mitään eroa mun mielestä. Oikeesti. Koostumuskin oikeesti on melkein kananmaisempi tossa. Entä majoneesi? Kuin tossa. Mitä? Niin. Siis jos mä olisin niinku vegaani, mä menisin varmistamaan, että ei oikeesti ole lihaa. Joo, piti varmistaa. Viekää ne pois mun silmien edestä. Tai syö ne kaikki. Nuggeteissa maku, yhtä hyvä molemmissa. Ulkomuoto, koostumus, hyvä molemmissa. Ei niinku mitään eroa, paitsi että toinen on vege, toinen ei. Yleensä viimeistään sen vege-version tunnistaa siitä, kun laittaa se ruoan suuhun ja se koostumus on jotenkin selvästi erilainen. Mutta tossa oli aivan sama. Seuraava varten asetetaan silmäpeitto. Mikä ihme silmäpeitto? Tää on pipo. Mikä juttu tää? Okei. Tää tuoksuu McDonald's. Vai onko se vaan Daniel? What's that supposed to mean? Ei mitään henkilökohtaista. Oh! Maistetaan vaikka tätä. Kyseessä on varmaan hampurilla. Ei, kun onko? On. Onko tää keskeltä halkastu? Tutun makusta. Ei tää mikä Big Mac on. Vähän tuli semmonen lihafiilis, mutta en oo kyllä ihan varma. Maistetaan toista.
Ja kun nyt iskee jälkimaku, joo, joo. Kyllä tää on vege. Lukitaan vastaus, tää on vege. Oikein. Huh. No joo, kyllä sen ulkomuodossa näkee ainakin. Alkuun ei huomannut mitään, mutta sit sieltä niinku tuli syvältä semmonen niinku joku sieni tai joku, en mä tiedä mistä jo tehnyt, seitan maku. Toisaalta ihmiset 10 kertaa, kun mä oon käynyt mäkkärissä, niin mä oon ottanut tän hampurilaisen, niin se ehkä myös auttoi pikkasen. Voitte viedä loput. Sä oot yhdistää niistä ultimaattisen hybridihampurilaisen. Perfectly balanced. This whole thing should be. Miten mä en tästä tunnistanut, että tää on lihaa? 27 vuotta käynyt mäkkärissä, eikä tunnista mäkkärin pihviä. Se nuketti laittoi mun pääni pyörälle, et ei enää luota itteensä. Jesse Pynnös mode activated. Samalle lautaselle aseteltuna kahta eri tuotetta. Toinen on veke, toinen on liha. Onko tää jotain leikettä? Taitaa olla. Koostumukselta tää tuntuu lihaversiolta, tää tuntuu vegeversiolta. Onko tää juustoa? Tuntuu ihan juustolta. Joo, yö ja päivä. Yö ja päivä, kuulkaas näistä herrat. Yö ja päivä. Tää on vegeversio. Tää ei ollut vaikee. Ja tätä en kyllä vaihtais. Jos aamupala buffetissa on molempia, niin kyllä mä täällä menen. Sori nyt vaan. Varovasti, pureeks nää? No ei ainakaan vegeversio. Oho, nyt on kyllä kookkaita kavereita. Onks nää hodareit? Ding ding ding. Nice. Joo, otetaan vaikka tämmönen. Mä ajattelin, että jos mä olen isomman palan, niin mä maistan tarkemmin. Se ei toimi niin. Kyllä musta tuntuu, että tää on lihaversio. No kokeillaan sitä toista. Vege. Kyllä mä vegenakin tunnista. Oikein. En olisi kyllä varmaan ulkomuodosta osannut tunnistaa. Sanotaan, jos mä olisin vaikka SM League playoff-finaalissa, tuli erätauko, Tappara olisi johdolla 4-3, niin kyllä mä ottaisin tän vege-version kuitenkin. Musta tuntuu, että siellä ei ole kyllä myynnissä vege-versioita, mutta voin olla väärässä. Se on kyllä ihan hassu, että vaikka tässä ollaan syöty kaikenlaisia vegetuotteita, niin mulla ei ole kyllä mitään hajua, että mitä ne on ne vegetuotteet. Että onko ne jotain härkäpapua vai seitania vai sieniä vai hiekkaa, kiviä, ei mitään hajua. Liha on liha, vege on vaikka mitä. Toki voihan liha olla vaikka kalkkuna tai kana tai possu tai lehmä tai... Kädet ylös, Roni. Eteen. Hostalas. Ja kädet kupeille. Jee, lisää jätskiä! Wup wup! Kaksi jäätelyä. Pinkkejä väriltään, veikkaan mauksi mansikkaa. Ulkomuodosta nyt ei ole taas vaihteeksi mitään hajua, että kumpi on vege. Ero taitaa siis olla se, että toisessa on maitoa ja toisessa on... on. No maistetaan! Cover all 9000 taste bud. Kyllä mä veikkaan, että tää on normaali jätski. Kyllä mä veikkaan, että tääkin on normaali jätski. Driving up that top note, that cream. Tää on vegejätski. Tää on normaali. Oikein. Mä sanoin. Kyllä kuitenkin loppujen lopuksi, kun laittoi tän jäätelön suuhun, niin tuli semmonen fiilis, että tää on jotenkin tutumpi maku. Tai siis koostumus. Ei niinku maun puolesta tullut mitään eroa. Että jos kesäpäivänä kävis jossain jäätelökioskilla ja nää kaksi jäätelöä olisi vaihtoehtoina, niin ei oo väliä, kun mä ottaisin, kun en mä edes kuitenkaan huomais mitään eroa. Hyvät katsojat, tänään lähdettiin ottamaan selvää, että kuinka helposti tunnistaa normaalin version vege-versiosta, ja ainakin mulle yllättäen se oli aika vaikeeta. Kyllä varmaan jos saman videon olisi tehnyt joku 5-6 vuotta sitten, niin olisi ollut vähän selkeämpää, mutta koko ajan päästään lähemmäs vegetuotteiden kanssa, että ne muistuttaa enemmän normaalia versiota. Sanotaan tähän loppuun vielä, että mä en totta kai ota mitään kantaa, että kumpi on parempi, kumpaa teidän pitäisi syödä. Saatte syödä ihan mitä te haluatte. Oi vitsi, mikä brain freeze. Kaikista noista tuotteista kyllä vegenuketit oli mun lemparit. Syötiks ne kaikki jo? Nyt on vielä. Jes, nyt on vielä. Voiko hän dippaa jätskiä? Okei, nyt tää video lähti aivan käsistä. Tää video oli tässä näin. Erittäin paljon kiitoksia, että katsoit sen. Mun nimi on Roni. Me nähdään seuraavassa videossa. Se on. Moi moi.